vasta kun Alli Nissinen keksi, että yhdistyksen nimeksi voidaan ottaa Martta, joka liittyy sekä raamattuun että puuhakkuuteen. Niin senaatti hyväksyi yhdistyksen säännöt. Martta-yhdistyksen tehtävä oli kotien aineellisen ja henkisen hyvinvoinnin parantaminen. Maa kuohuu syreenien sinipunaisia terttuja, pihlajain valkeata kukkahärmää. Tervakkojen punaisia ristikukkia, sinisiä, keltaisia, valkoisia kukkia lainehtivat niityt mielettöminä merinä. Ja tuoksua ihanampaa kuin pyhä suitsutus. Piiriliiton opastuksella levitettiin tietoa hedelmäpuiden ja marjapensaiden tuholaistorjunnasta. Yhdistykselle hankittiin sankoruisku ja pöly eli puhuriruisku. Alkuun joku Martta kiersi ruiskuttamassa, mutta myöhemmin ruiskuja lainattiin halukkaiden omaan käyttöön. Mitä teet tällä pyövelin hetkellä? Minä? Teidän kurja vanhin veljenne. Koska olet vanhin veljemme, astele edellämme hyvillä esimerkeillä ja käänny takaisin pois paholaisen tieltä. Minä olen valmis käymään seuraasi. Mait Eero, ei askeltakaan takaisin. Meillä on Kalliolan Marttojen ja piirin kanssa pitkä historia takana. Täyttäähän piiri pari vuoden päästä 100 vuotta. Silloin kun piiri on tarvinnut apua, kuten kuulimme, Kalliolan Martat ovat olleet sitä valmiina antamaan. Yhteinen asia on ollut tärkeä, siihen on luotettu ja uskottu. Olemme järjestäneet yhdessä erilaisia tapahtumia ja molemmat yhdistykset ovat varmasti antaneet toisilleen paljon positiivisia kokemuksia ja rikastuttaneet toistensa toimintaa. Sitten Kalliolan Martat siirtyi taksikauteen. Me ruvettiin ajaa perssinä ympäri kylää.